iltaa. Meidän esitys sisältää aforisteja. Sami Fermin vetämän aforistipajan kaikilta kirjoittajilta. Kirjoittajat ovat Antero Harju, Heikki Morgan Hämäläinen, Riitta Jaakkola, Armi Jyrkkiä, Kalevi Koivunen, Pertti Laesterä, Riitta Leppälä-Oksanen, Markku Olli, Päivi Vuoren-Orava. Ihminen, apina, joka löysi omenan. Eeva luotiin, jotta Aatamilla olisi joku, jota syyttää virheistään. Eräs sai kerran syntisen hyvää omenaa. Jos Eeva olisi ottanut Aatamin omenan, eläisimme paratiisissa. Maukas omena sulki paratiisin ovet. Nyt niitä pitää syödä joka päivä, että pääsisi edes kouluttamaan. Tarinoiden omena, ihmisyyden hedelmä. Kymmenen omenaa päivässä voi tuoda 10 lääkäriä luoksesi. Jos kukaan ei olisi alun perin syönyt yhtään omenaa, ei lääkäreitä tarvittaisi. Omena posket, omena vatsa. Kutsukaa lääkäri. Omenaista oloa seuraa omenavaartalo. Eeva Erosen olo oli omenainen, mutta kukahan on Aatami? Omena putoaa helposti, enää tarvitsee vain vieriä. Makein omena on matojen herkkua. Paratiisia ei koskaan saada maan päälle. Ihmisen ahdistus on vakio. Paratiisiin ei palata roudan ajamana. Omenasta pääsee syömällä. Ota ahveni oppua. Nousea Newton siis sieltä. Kukahan sen omenan pudotti? Oikeesti. Pankkirosvo tai rosvopankki. Vain toinen nauttii yhteiskunnan erityistä suojelua. Ilmarinen takoi sampoa. Nyt Sampo ja Ilmarinen takovat ihmisiä. Luottokortti. Kulutusjuhlatervehdys. Kun johtajat on oikein valittu, käy aatekaupaksi. Simpanssilla on 99% geeneistämme.
Ehkä se on onnellinen puuttuvasta prosentista. Urheilukaupan edessä rollaattoreita tarjouksessa. Ennen Orivedellä kaupaksi kävivät lentopallot. Et valehtele koskaan. Uskotko tosiaan niin? Sodassa taistellaan haudoista. Elämän kilpakentillä kohtuus on liian vähän. Minkä elintasossa voittaa, sen ihmissuhteessa menettää. Vaihtuvien yöystävien galleria. Onni meni, usko lähti, toivo katosi, Otto päällä, Yrjö tulossa. Sivullisen on ajateltava itse.